Ei. Minä olen se Pet Shoppi. Odottakaa. Anteeksi, se on kovaa tuli. Mutta mitä olin katsomassa? Oota, mä haen. Oota valoa, että te näette. Noin. Siis olen sanomassa, olen se Pet Shoppi Tiidainen fani. Kommentoikaa, jos tykkäätte mun Pet Shop-videoista, joten kivaa. Mä aion vielä tehdä vaikka mitä hauskaa. Vaikka mitä. Mä voin... ei olekaan ehkä toi pääsiäinen, koska en jaksa. Mutta mä voin ottaa jonkun toisen. Mutta en tiedä minkä. Siitä mä teen sikkuota. Sitten mun on tarpeeksi sakkua. Muuta 4. Niin, joo. Moi moi! Tässä oli minun